Hei, minä olen tohtori Ilkka Virolainen ja olen täällä Repovedellä kauniissa luonnonpuistossa puhumassa läsnäolosta. Läsnäolo on yksi huippusuorituksen elementeistä. Hyvin tärkeä elementti ajateltaessa huippusuoritusta, mitä tahansa oletkaan tekemässä. Läsnäolon kautta keskittymiskykysi on huippuluokkaa. Samoin pystyt havainnoimaan oleellisia asioita ja pystyt yksinkertaisesti tekemään sen, mitä ikinä olekaan tekemässä paremmin. Olipa kyse sitten asiakaspalvelusta, myynnistä, toimistotyöstä, mitä tahansa oletkaan tekemässä. Vuorovaikutustilanteissa pystyt kuuntelemaan paremmin, pystyt aistimaan toisen eleitä ja ilmeitä paremmin. Suoriudut yksinkertaisesti paremmin siitä, mitä olet tekemässä. Keskeinen elementti läsnäoloa on se, että alat tiedostaa sitä, mitä sinusta tapahtuu, mitä tapahtuu ympärilläsi. Olet siis tietoinen itsestäsi ja sinun ympäröivästä ympäristöstä, toisesta henkilöstä ja tilanteesta, missä olet. Tämä ei tarkoita ylianalysointia tai että mielen tasolla hirveästi keskityt, vaan yksinkertaisesti, että olet läsnä. Pieni harjoitus. Käteni koskettaa tästä kaidetta. Olen tietoinen siitä, miltä kädessäni tuntuu. En analysoida, pystyn kiinnittämään siitä huomiota. Tästä askel eteenpäin on se, että pystyn olemaan tietoinen siitä, että olen tietoinen tästä, miltä kädessäni tuntuu. Tällöin pääsen tähän olemisen tilaan. Mieleni ei analysoi, ajatukseni eivät juokse 1000 ja 100, vaan olen yksinkertaisesti läsnä tässä tilanteessa. Olemisen tasosta on siis kyse. Kiitos.